Herkkuruoka. Irtti, missä on elämä. Iso kattila. Makarylliä. Oho, nyt meni vähän useampi kalapuikkonen sinne roskikseen. Pari lihaliemikuutiota. Sinne pitää ehdottomasti laittaa pari ranskan perunaa. Makarylliä sekaan. Kalapuikkoja. No niin, nyt täällä alkaa olemaan roskis. Ranskan perunaa. Vittu, voiko enää elämältä parempaa vaatia? Oho, mennä tuuli vielä roskikseen. Sinne pitää ehdottomasti laittaa lautanen vielä. Laitetaan ihan kutoselle levy. Meidän keittiö on niin köyhä, kun ei kukaan lahjoittanut meille iloisia kalapuikkoja. Näin hyvää! 111 pyykkyä. Vittu, hyvää pyykkyä tuolla. Ei oo enää. Vittu, ei voi paremmin enää olla asiat.